Ennen finalistikiertuetta trimmataan ryhmä huippuvireeseen ja hankitaan muun muassa lisätyövoimaa, uusia vaatteita ja hampaita. Ihan hyvä. Olisi taas sellainen tilanne, että meillä on toimisi bikinikiertue käynnissä ja me tarvittaisiin sinne 1 roudari ja sitten assari 1 vai 2. Mulla on 2 varmaan parempi. Joo. Okei. Täällä on hyvä rekisteri, missä on paljon ihmisiä, että ottaisin teille muutama vaihtoehto. Saatte siitä sitten itse päättää, että minkälainen on sitten passi. Palataan asiaan pian. Palataan. Kiitoksia. Koulutetaan ja ollaan myöskin Suomessa maahantuoja näin täyteaineille ja tämä Royal Beauty Academy sitten taas vastaa näistä täyteaineista. Eli meillä on hyaluronihappopohjaisia tuotteita ja sitten on tämmöisiä syvempiin juonteisiin tarkoitettuja, mutta niitä ei vissiin tänään hirveästi tarvii. Ja Hollywood Smile sitten niin vastaa hampaiden valkaisusta, eli tänään tehdään tämmöinen tunnin laser-menetelmällä hampaiden valkaisu. Ja se tosiaan valkaisee sitten oman hampaaluun väriin sen, eli ei tule tämmöisiä paperinvalkoisia oikeastaan millään menetelmällä, mutta ihan luonnollisesti, eikä se myöskään vaikuta sitten hampaan kiilteeseen. Tämä ei ole nyt mikään kauhean mukavan tunne. Me lähdetään tästä ylhäältä liikkeelle. Ja nyt nippasee, eli hengität oikein. Hyvin se menee. Mennään ihan tässä huulen rajassa. Ja nyt vähän kirvelee aine. Ja hengität vaan. No, se oli siinä. Eka osa nyt ohi. Eli tosiaan niin, tässä on hirveän paljon tekniikasta kiinni, ei tarvitse tehdä mitään. Tosiaan niin kuin sanoin tuossa alussa, niin kumiveneitä, että sitten saa ihan niin kuin pienelläkin niin pystyy tekemään ihmeitä. Yleensä mä niin kuin suosittelen, että mieluummin liian vähän kuin liikaa. Ja sitten voidaan aina laittaa lisää. Niin kuin, että se just tulee silleen, noin reunasta alkaa tulla niin koholle. Saat itsekin katsoa tuosta näin, otapa peili. Eli voit verrata tänne toiseen puolelle, eli tälle puolelle on nyt sitten tullut jo vähän enemmän sitä volyymiä. No ja toi on luonnollinen, että ei tule semmoista niinku... Vähän vähän kuin synnytyksessä oli, hengityksestä pitää huolta. Sään ja ulos rauhallisesti. Toisessa. Niin. Kuka on tehnyt vatsalihaksia punneruksia? Hyvä, asenne. Viralliset Miss Bikini Piksut, eli te saatte ne turkoosit, niin te saatte tunkea täytteitä niin paljon kuin haluatte. Lehdistötilaisuus pidettiin Virgin Oilissa, joka sijaitsee Helsingin ydinkeskustassa. Kiertuessaan jatkoa Lahden seurahuone Nightissa. Joo, ja sitten ranskalaisen. Saiko sä tietysti kokissa? Joo. Ja kokissa. Siis paljon parempi nämä on mitä oli No niin, on nämä parempi kuin ne maikkari. Eilen laitettiin vähän hyläaurihappoa. Mä nyt en muista sitä merkkiä, että mikä se oli, mutta laitettiin vähän ylähuuleen silleen, että saisi vähän symmetrisemmäksi. Pari viikkoa menee, niin sitten ne olisi vasta täydelliset. Tätä on niin vähän ollut missään mediassa, mikä on toisaalta ehkä hyvä juttu. Niin.
kuinkohan ne on. Hirveä kälätys. Koputas uudestaan. Moikka! Moi. Saaks tulla? Joo, me ollaan just laittautumassa. Siis täällä aika alas. Ei oo alas. Mikä roiku? Hyviä kuvia. Mikä roiku? Se olisi kiva, että nää rinnat pysyis kasassa. Mä yhdyn Minna. Niin mäkin ihan samaa. Kun siihen kallistuisi. Mä tiedä, jos mä perin samat geenit kuin äiti, niin tissit vaan paranee kuin imettää. Sama mikä. Toivottavasti tässä niinku kasvaa se itsevarmuus ihmisiä. Joo, säärikarvat takas muotiin. Nimenomaan. Mitä sanoit sun vanhemmille? Mä sanoin just, että kokemuksia ja selitin, että mä en niinku sit toimistossa halua koko loppuelämäni. Mä haluan nähdä vähän ja saada sellaisen työn, missä mä pääsen kiertämään, näkee ihmisiä ja esiintyä myös. Semmoiset osaa hirveän kannustavia potkia eteenpäin ja osaa sit semmosia, että mitä sä nyt niinku tommosia. Ja jos tulee jotain haluta, niin sä pärjät kyllä siitäkin. Ja jos on niinku hyviä ystäviä ympärillä ja perhe, joka kuitenkin jotenkuten ymmärtää ja tukee. Niin salilla on ollut silleen, että vielä pari toistoa jaksaa lauantain päämäärä. Mä oon huomannut, että siivoaminen on mulle paras valmistautuminen. Siis oikeesti mä oon raivosiivannut mun kämpäillä. Mutta ainakin väriä löytyy nyt sitten ihosta. Oli se otsikko suomalainen edestä. Katsotaan. Suomalaiset bikini, missä tehdään sitä. Sä oot pieni balleriina ja nyt sä oot joku seksikäs missi. Ennen illan kilpailua pidettiin tytöille jo varmasti tutuksi tullut tuomariston haastattelu. Missä ollaan? Täällä ollaan Lahden legendaarisella seurahuonehotellilla ja tässä Pihatto-terassilla tällä hetkellä. Ja vieressä on Yökerho Night, missä pidetään tämä Miss Bikini 2011 kilpailu. Ihan hyvät odotukset on, että se tuo erittäin hyvää vaihtelua. Ei ole mun aikana täällä koskaan aikaisemmin mitään vastaavaa ollut. Viihdyt täällä hyvin. Viihdyn hyvin ja varmaan pitäisi sanoa tietenkin, että Suomen paras kaupunki ehdottomasti Kuopion jälkeen. Kuule, aika jännältä. Tää on tosi siisti terassi, tää tuli eka kertaa tähän sisään, niin mä olin ihan silleen, että wow, että tämähän onkin siisti mesta. No mitä mieltä oot Miss Bikini-kiertueesta, kun se on nyt täällä Lahdessa? No, hymy vaan levenee, riittääkö se vastauksiksi? Eli hyvä ensimmäinen työpäivä. Kyllä joo. No miltä tänään tuntuu? Tänään tuntuu vähän vaalealta ehkä. No joo, mäkin tykkään tummasta. Okei, hyvä tietää. Mitkä ihmeen kengät noi on? No parhaat kengät, mitä kaupasta löytyy. Ketäs täällä on? Melissaa totta kai. Kyllä joo. Täysin Melissaa. Ollaan oltu Porvoosta asti messissä. Okei. Mitä mieltä olette muista Miss Bikineistä? Ihan hyvänäköisiä. Ihan hyvänäköisiä mutta ei Melissa tee mitään, ei mitään vastustaa tässä vaiheessa. Okei, no antakaa tämmönen kukaan hyvä kakkonen, jos Melissa on ykkönen. Nikola, just se. Se on meidän toka favoriitti. Se on ne kisa, pistä sen hymyn päälle, ettei mene yhtä serious faceillä. Joo, no kyllä me ollaan bikineissä ehdottomasti siellä. Joo, siis meillä löytyy kassista kaikki bikinit. Heitetään piuruettia siellä. Ja ikä riittää, että pääsette baariin. No joo. Ehkä just. Kyllä ehkä just sellainen, että ollaan niinku eilen täyttiin 18. Saadaan sieltä terveisiä kaikille. Tai oikeastaan Autto silleen voidaan heittää tuonne kameraan terveiset. Ja on... No ehkä nyt pitää kyllä. Ihan oikeasti. Kiinnostaa. En tiedä. En usko, että on tulossa. Minna, sut on juuri valittu Lahden suosikkitytöksi. Mitkä on fiilikset? Tosi hyvät. Kyllähän tää siis kannustaa tietenkin huomista finaalipäivää varten ja hyvältä tuntuu. Kiva, että huomattiin lavalla. Tuliko yllätyksenä?
No tuli, täällä on niin monta mahtavaa tyttöä. Kaikilla on aina tietenkin omat kannustajansa, niin kyllä. Ainahan se tulee. Pojilla oli mielessä, mä tuun vähän kattelemaan, että minkälaisia tyttöjä täällä on liikkeellä ja joo. Okei, kuka oli sun suosikki? Numero 7 oli mun mielestä paras. Harmi, ettei tullut voittoa. Okei, no me kerrotaan tytölle terveisiä. No niin, jes, hienoa. Ennen Suomen kiertuefinaalia Helsingin Onnelassa Miia ja Riina tuunattiin huippukuntoon. Mikä fiilis on nyt ennen kisaa? Siis, voiko olla parempi fiilis? Tää kisa on just meitä varten. Kaikkein tärkeintä on kysyä, mistä kisasta on kyse. No niin, eiköhän aleta valita meidän 5 upeaa Miss Bikinin finalistia, jotka lähtevät sinne All Inclusive matkalle. Fuengirola. Espanjan Fuengirolaan Miss Bikini 2011 tittelistä taistelemaan valittiin Sanna-Maria Seilamo, Sanna Rouvinen, Melissa Roos, Minna Nikola ja Veera Kuusala. Seuraavassa jaksossa tytöt lennätetään Espanjan Fuengirolaan, jossa vuoden 2011 Miss Bikini valitaan. Same old tears that I have cried thousands of times before, falling from my eyes. 'Cause you are my only sunshine. Tears are keeping me alive. They kill my fears before I die.